Tänään piipahdetaan Hämeenvaaran hiekkakuopilla ja hypätään ensimmäistä kertaa Dirt Jumperin kyytiin. Tänään ollaan taas täällä Hämeenvaaran dirteillä, mutta nyt on poikkeuksellisesti ensimmäistä kertaa alla ihan tähän tarkoitettu pyörä. Posti toi 2 päivää sitten Comensalin Absoluutin. Olen jonkun verran BMX:ää ajanut ja en ihan tajunnut, että kuinka pieniä nämä dirttipyörät on. Tää on vähän niinku aikuisten BMX. Katsotaan miltä se tuntuu hyppyreillä. Nää tuntuu kyllä entistä isommilta nämä kuopat täällä. Nyt kun on pienempi pyörä alla. Tää paikkahan on siis mulle aivan tuttu, mutta yleensä alla on ollut mun Canyonin Strive enduropyörä. Ja sitä mukaan kun täällä viikko viikolta nämä hyppyrit tuntuu kasvamaan isommiksi, ne myös muuttuvat tyyliltään pystyyn heittävämmiksi dirttihypyiksi. Ja sitä hankalampi niihin on koko ajan mahduttaa täyskokoista enskapyörää. No niin, pari ekaa pomppua kokeiltu ja täytyy sanoa, että on kyllä niin täysin eri tuntuinen pyörä, kun on niinku rungon pituus täysin eri ja jousitukset puuttuu ja renkaat on kivikovat ja niin edelleen. Menee kyllä, täytyy kantaa tuohon joku kepukka ja ruveta harjoittelemaan perus bunny hopista alkaen kaikki uusiksi. Ei siinä, töihin vaan. Onnistuksesta ei ole hyötyä, jos sitä ei tee oikealla hetkellä, siksi pienenkin hyppyrin hinkkaaminen kerta toisensa jälkeen on arvokasta. No niin, nyt on varmaan puoli tuntia tässä ähistelty bunnyhoppeja ja pikkukikkereitä ja on se vaan erituntuinen pyörä. Aika nopeasti kariutui ajatukset siitä, että enskapyörällä on vaikea hyppiä, kun se on painava ja siinä on paljon joustaa ja tällä kaikki hoituu vaan heittämällä. Joutuu kyllä opettelemaan paljon perusjuttuja uusiksi ennen kuin tottuu tähän pyörään. Tämä Spinin tyylinen hyppyri oli ensimmäinen, jonka hyppimisestä nautin selvästi enemmän uudella Dirt Jumperilla kuin vanhalla enskapyörälläni. Tämmönen hyppyri pitäisi suorittaa seuraavaksi. Ja kun GoPro aina vääristää, niin laitetaan tänne mitaksi tää pyörä. Se on niinku lipistä ländiin semmonen 1,5 pyörän mittaa riustastavaksi. No se kyllä kuumotti aivan hitosti. Mut se lensi ihan nätisti. Tuntuu, että isompi osa ponnistusvoimasta menee kyllä ponnistamiseen eikä jousituksen lyttyyn lyömiseen. Ja pyörä on kevyt kuin mikä. Elämäni ensimmäiset dirttipyörällä tehdyt hypyt hoidettu. Kovasti se on erituntuinen pyörä kuin enskapyörä. Vähän joka mahdollisella tavalla, mutta alkuun oli aivan ihmeissään.
tuntui, ettei mikään toiminut. Ja pyörä kolahteli kaikkeen, kun ei ole jousituksia eikä pehmeitä renkaita ja niin edelleen. Mutta tässä kun nyt tunni on veivannut, niin ensimmäiset käppihypytkin meni ja luulen, että ei mene montaa viikkoa ennen kuin on ihan sujut tän pyörän kanssa. Ensi kertaan. Jos et ole vielä painanut sitä subscribe-nappia, niin tee se nyt.